Come take you off my mind, see right through me, leave the past behind. No niin, tervepäs terve. Ajattelin, että tehdään tämmönen perhon rassoja videoja ja vähän aukastaan teille pikkusen esirippua, että kuka on perhon rassoja ja mitä tämä kaveri tekee, niin se on tosiaan minä ja Jukka täältä Keski-Pohjanmaalta Perhosta. Ja 82 vuonna on syntynyt 43-vuotias kaveri ja täällä kotikylässä Perhossa asui ja tällä hetkellä on töissä tuossa Sasken Finlandilla vanha päätyöpaikka ja sitten on tämä oma yritystoiminta, tuo huolto- ja monipalvelu Jukka Takanen ja mistä tämä kaikki lähti tähän omaan YouTube-kanavan sisällön tuottamiseen, niin se lähti vaan ihan tästä tekniikan parissa elämisestä ja se on niinku yksi elämäntapa ja niin kuin noista aikaisemmista videoista näkyy, niin tuo ratamoottoripyöräily on itselle semmonen intohimo ollut aina ja oon korjannut ammatikseni toistakymmentä vuotta. Sanotaan tarkemmin semmonen 10 vuotta oli moottoripyörämekaanikkona moottoripyöräliikkeessä ja siitä sitten ajauduin eri aloille ja ajattelin tehdä tämmösen My Day-videon teille. Nyt on tällä hetkellä vähän flunssatauti päällä, mutta ei anneta se häiritä ja mistä lähtee tämä tekniikan ja moottoritekniikan mielenkiinto ja korjaamisen ja rakentamiseen mielenkiinto, niin se on isäni peruja, että isä toimi korjaamoyrittäjänä Perhossa pari vuosikymmentä reipas ja oli sitä ennen oli Keskon vaatetusteollisuuden työntekijänä 20 vuotta ja tällä tavalla sitten isän lapsuuden päivistä isän kanssa jo edes mennyt kylläkin 2012 vuonna niin toimi korjaajana ja autojen korjaus ja polkupyörien korjaus oli päätoimiala ja pienkoneet minun isällä ja itelle sitten nyt sitten vanhemmalla iällä tuossa tulee kohta 3 vuotta niin perustin omaan toiminimeen ja lähdin sitten vähän niinku seuraamaan isän jalanjälkiä ja siitä se ajatus lähti ja sillä tiellä tässä nyt on menty sitten, että se on niinku tuon normaali työn lisäksi semmoista, minä olen sitä sanonut leikkisesti harrastustoiminnaksi. Pienimuotoista korjaamotoiminnan ylläpitoa, että mä korjaan moottoripyöriä, polkupyöriä, välillä on autojakin korjannut ja DJ:n kuvauskoptereita ja Tunturi Helkama sähköpolkupyörät ja sanotaan niin kuin meillä oli isän kanssa semmonen mainoslause silloin kun isällä oli autokorjaamo, että sanottiin autokorjaamoksi sitä, että niin kuin se yrityksen nimikin oli, että eiliset autot, niin korjattiin niitä eilisen päivän autoja, niitä vähän vanhemman teknologiankin autoja ja korikorjauksia ja semmosia ja siitä on lähtenyt ihan pikkupujasta intohimoa kaikkeen tekemiseen, itsensä kehittämiseen niin sähkötekniikan alalla kuin sanotaan ihan tällä korjaamotekniikan alalla myöskin. Ja itellä on luona suunnaton intohimo semmoiseen niin kuin ongelman ratkaisemiseen ja ylipäätään kaikkien semmoisten
vempeleiden korjaamiseen, että jos joku asiakas sanoo, että tuota et saa kyllä kuntoon, niin minä olen aina ruukannut sanoa, että minä voisin vaikka jopa yrittää, että jos se sattuisi onnistumaan ja näin poispäin. Ja tulin tässä justiin kotiin Markille ja näkyy vettä satava kovasti, mutta tehdäänpä semmonen pieni videopätkä tästä minun korjaamo esittelystä vaikka ensiksi, että minkälaisessa pajassa mä noita videoita tuun tässä tekemään ja pienissä puitteissa tosin, että autotalli on tosi pikkuinen, että se ei mikään iso korjaamo ole. Ja käydäänpäs vähän kahtomassa, että miltä siellä näyttää. Täällä nyt on tämmönen vesisatteinen päivä, mutta ei anneta se häiritä. Tässä on ensimmäisenä tämä minun YouTube-logo ja käykääpä sieltä sitten kahtoa, aukasta on tämä paja, niin näette tässä, että vähän tänne meikäläisen korjaamotilloihin, että minkälaisissa pajassa mä niitä kaikkia pienkoneita ja moottoripyöriä korjailen. Että yksi intohimo on ollut nämä lämmittimet, mistä on tehnyt tähänkin tämmösen omaa korjaamon pikku lämmityssysteemin. Toimii 12 voltin akulla ja käyttää diiseliä polttoaineena, että sieltä tulee ihan mukavasti lämmintä tähän pienkonekorjaamoon. Isä tosiaan korjasi näitä polkupyöriä. Tässä on isä yksi entisöimä vanha historiikkipolkupyörä. Ja minä sitten otin siitä vähän ideaa ja olen niitä nyt sitten itse tässä huoltanut ja korjaillut jonkun aikaa. Tämmönen pieni paja on ja tässä on tämä minun intohimo sitten, mistä on niitä aikaisempia videoita. Tämä vanha T250 Suzuki historiikkiratapyörä. Niin tämmöisellä tulee tuolla Kemoran moottoriradalla tuolla Vetelissä sitä ajettua aina välillä. Se on semmoista mukavaa vastapainoa tuolle arkiselle työlle. Sitten korjaan myös veneitä, että tuolla on isompi veneekin yksi löytyypi tästä, että asiakas toi tämmöisen 50-heppasella ja maahan perämoottorilla olevan veneen laitettavaksi. Ja siitä tuli moottori laitettua kuntoon, kaasuttajat ultraanipestyä ja suuttimet tuli puhistettua ja moottoriöljyt, suodattimet ja muut asiaan kuuluvat systeemit. Ja totta kai koekäyttö sitten. Tämän näköinen paja ja tuon näköinen talo, että tämän näköisessä paikassa toimii huolto- ja monipalvelu. Että tämä on niinku se minun päätoimiala näkyy tässä, mitä mä teen. Tosin sivutoimisesti, niin kuin mainittiin. Tässä vaatimattomassa pienessä kyläpajassa tehnyt kaiken näköisiä korjaushommia ja näin poispäin. Ei muuta kuin tervetuloa Perhon Rassojan videoiden pariin. Mä tuossa aikaisemmin poistin aikaisemmat videot, koska ne oli vähän niinku sillä lailla sisällöttömiä. Ajattelin, että mä teen uuden kanavan itselle. Vähän tai sillä uuden kanavan, mutta semmoisen niinku luon semmoisen uuden sisällön tästä, että valotan vähän tässä, että kuka täällä tekee ja mitä tekee, niin, ja kuka on Perhon Rassoja, sillä Perhon Rassoja niin meillä on oma historiansa, mutta minä sitten jossain vaiheessa paljastan, että mistä tämä minun YouTube-kanavan nimi sai alkunsa ja mistä se idea sitten lähti. Että ei muuta kuin kiitoksia kovasti, jos katsot tämän videon ja toivottavasti saat tästä ideoita omaa korjaamisia ja tekemisiä, että mä tuun tässä tekemään polkupyörähuollosta videoa ja
pienkoneiden korjaamisesta, vähän videomateriaalia ja moottoripyöristä ja kaikista näistä niinku tekniikalla laitteista. Niin mäntämoottoreista kuin muistakin. Kiitoksia vielä.